Joka vuosi sadat suomalaiset ottavat itselleen hipin ymmärtämättä, mihin oikein ovat sitoutumassa. Älä ota kesähippiä. Hippi, tuo ihmiskunnan laitapuolen kulttuurieläin, on vuosikymmeniä ollut suosittu näky kaupunkien puistossa kesäaikaan. Monet ihastuvatkin hippiin kevään korvilla, kun puistossa alkaa olla lämmintä. Älä ota kesähippiä! Kesällä hippi on suhteellisen vaivaton. Se kuljeskelee puistossa nauttien olostaan ja tehden tuttavuutta muihin kaltaisiinsa. Ei saata. Jos noin menee, niin mäkin pääsen. Jos noin menee, niin mäkin pääsen. Syksyn tullessa lemmikinpito vaikeutuu huomattavasti. Ei ole enää puistoja, missä kirmailla vapaana, joten hippi valtaa äkkiä asuntosi elämäntapansa jatkamiseksi. Hei, älä ota kesähippiä. Syksyllä hipit hakeutuvat Tampereen yliopistoon lukemaan mitä ihmeellisempiä humanistisia aloja, eikä tämä ole suinkaan ilmaista. Älä ota kesähippiä! Hipin käyttäytyminen voi joskus olla hieman vaivaannuttavaa, eikä hän välttämättä toimiessaan ymmärrä, missä menee laillisen ja laittoman raja.